Suomi 125 -ohjelmassa kahvilaan on tullut upea vieras, Jussi Halla-aho. Tervetuloa. Eduskunnan Kiitoksia. Puhemies. Ei ole istuva eduskunnan puhemies aikaisemmin ollut täällä, mutta on kyllä ollut ministereitä ja eduskunnan puhemieskin on ollut aikaisemmin. Meillä on isot saappaat täällä myöskin, jotka pitää täyttää tuossa ensi vuoden puolella. Eli olet presidenttiehdokkaana ja varmasti kiireitä riittää. Hienoa, että pääsit tulemaan. Nyt varmasti Suomessa ihmetellään meidän tapahtumia rajan itäpuolella. Ja itse olit Ukrainassakin upeasti ja Suomi sai siitä hienosti mainetta. Haluaisitko näistä avata vähän tilannekuvaa? No, ei minulla valitettavasti ole paljonkaan sellaista kerrottavaa, joka ei olisi luettavissa lehdistä ja nähtävissä tiedotusvälineistä. Maailma on selvästi jonkinlaisessa murroskohdassa ja se illuusio, joka rakentui kylmän sodan päättymisen jälkeen sääntöihin ja sopimuksiin perustuvasta maailmasta, on ehkä murtumassa. Tulevaisuutta on vaikea ennustaa tunnetusti, mutta varautumalla kaikkien huonoimpiin vaihtoehtoihin ei todennäköisesti ainakaan häviä mitään. No, mulla on bisnestaustaakin eläkkeellä. Nyt teen mielelläni tätä työtä ja koitan saada asioita positiivisesti esille. Mitä sanoisit bisnesihmisille? Uskaltaako ajatella jossain tulevaisuudessa, että Venäjällä tehdään kauppaa vielä? No, siitä on käyty keskustelua viimeiset 1,5 vuotta, että kuinka kauan tämä käsillä oleva tilanne kestää, kuinka pitkäksi aikaa meidän välimme Venäjään ovat, jos eivät katkenneet, niin ainakin hyvin heikossa hapessa. Omasta mielestäni tätä kannattaisi kyllä lähestyä niin, että paluuta viime vuoden helmikuuta edeltäneeseen maailmaan tai tilanteeseen Venäjän kanssa ei ole. Vaikka tapahtuisi jotain odottamatonta myönteistä kehitystä Venäjän sisällä, vaikka Venäjä lopettaisi sodan, vaikka Venäjä korvaisi aiheuttamia vahinkoja ja vetäytyisi Ukrainasta, ja poliittiset ja diplomaattiset suhteet voitaisiin niin sanotusti normalisoida, niin on aika vaikea nähdä, että suuret länsimaiset yritykset tai suomalaiset yritykset lähtisivät tekemään merkittäviä investointeja Venäjälle, kun on nähty, miten niille investoinneille voi käydä siinä tilanteessa, että poliittiset suhteet menevät pilalle. Toisaalta Venäjä on primitiivinen resurssitalous, joka on vienyt lähinnä fossiilisia polttoaineita, joitakin maametalleja, matalan lisäarvon tuotteita, näin voisi sanoa. Näitä kaikkia on saatavilla myös muualta maailmasta ja varmaan näistä menneistä virheistä on opittu se, että ei pidä luoda strategisen tason riippuvuuksia vaikeasti ennakoitaviin valtioihin, kuten Venäjään. Ja lisäksi vihreä siirtymä johtaa siihen, että fossiilisten polttoaineiden kysyntä tulee maailmalla hiipumaan tai ainakin vähenemään merkittävästi. Kaikista näistä syistä paluuta siihen kaupankäynnin tapaan ja niihin volyymeihin, joista lähdettiin ennen Venäjän hyökkäystä Ukrainaan, ei varmaankaan ole. Mitä se kaupankäynti sitten voisi tarkoittaa? Varmaan se tarkoittaisi sitten huomattavasti pienempi muotoista hyödykkeiden vientiä Venäjälle, mutta kuitenkin sellaista kaupankäynnin tapaa, jossa riskit ovat mahdollisimman pienet, koska nyt olemme nähneet sen, että ne riskit voivat hyvinkin realisoitua. Ulkopolitiikan ja erityisesti kai
kai näihin kriiseihin ja tilanteeseen liittyvissä asioissa, niin siinä lienee yhteinen tilannekuva myöskin Arkadianmäellä. NATO-päätös ainakin oli kovin, kovin positiivinen monen mielestä. No, Suomessa on pitkä perinne, toisen maailmansodan jälkeen syntynyt perinne, jossa ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan liittyvissä kysymyksissä pyritään konsensukseen ja yksiäänisyyteen. Tälle oli tietysti hyvin konkreettiset perusteet olemassa kylmän sodan aikana. Haluttiin välttää kaikkia sellaisia säröjä, joita vihamielinen toimija olisi voinut käyttää hyväkseen. Mutta se on näkynyt myös NATO-prosessin aikana. Ennen viime vuoden helmikuuta Suomessa vallitsi hyvin laaja konsensus sekä puolueiden että kansalaisten välillä siitä, että paras tapa turvata Suomen elintärkeät intressit on sitoa Suomi mahdollisimman tiiviisti läntiseen yhteistyöhön, mutta samalla välttää sellaisia symbolisesti provokatiivisia toimia, jotka tulkittaisiin Venäjällä kielteisellä tavalla. Eli siis suomeksi sanottuna NATO-jäsenyyden hakemista haluttiin välttää. No, nyt meidän tilannearviomme ja tulkinta tästä turvallisuuspoliittisesta ympäristöstä muuttui hyvin nopeasti ja meille syntyi uusi konsensus. Mutta siinä prosessin aikana oli selkeästi nähtävissä edelleen se voimakas pyrkimys yksimielisyyteen. Ja omasta mielestäni NATO-jäsenyyteen liittyvä prosessi eduskunnassa hoidettiin varsin tyylikkäästi. Sitä ei yritetty runtata enemmistöllä läpi, vaan asiasta keskusteltiin niin kauan, että kaikki saatiin sitoutettua tähän ratkaisuun, jotta siitä ei olisi tullut tällaista säröä, jota olisi ollut mahdollista käyttää ulkoa päin hyväksi. Ja varmaan oli hyvä myöskin se, että oli ei-ääniä, koska se osoitti myöskin sen demokratian toimivuuden. Juu, ei, erimielisyyttä ei pidä pelätä. Yhteiskunnassa puhutaan paljon polarisaatiosta, mutta omasta mielestäni ei ole vaarallista polarisaatiota se, että meillä on asioista erilaisia mielipiteitä. Vaarallista polarisaatiota on se, jos aletaan kiistää eri mieltä olevien oikeus olla eri mieltä. Juuri. Oli kyse sitten ulko- ja turvallisuuspolitiikasta tai mistä tahansa. No, tuosta jos laajennetaan keskustelua siihen, joka ei toki ole päällimmäisiä presidentin valtaoikeuksia, niin mitä muuta on sellaista, josta oltaisiin yksimielisiä tai on tilannekuva yksimielinen Arkadianmäellä? Onko talouden tilannekuva selkeästi samanlainen kaikilla? Ei valitettavasti ole. Joku on kuvannut tätä viime vuosien kehitystä sillä tavalla, että entisaikaan oikeistolla ja vasemmistolla oli erilaisia keinoja siihen, että miten saadaan talous kasvamaan ja miten talouskasvun hyödyt saadaan jaettua, mutta nykyään oikeistoa ja vasemmistoa tuntuu erottavan käsitys siitä, kasvaako talous vai ei ja onko talous hyvässä kunnossa vai ei. Eli todellisuuskäsitykset irtaantuvat toisistaan. On olemassa sellainen koulukunta, jonka mielestä valtio ja yhteiskunta voi rahoittaa julkisia menoja jatkuvalla velanotolla ja kasvavalla velkakuormalla, mutta itse en pidä sitä kestävänä kehityksenä. Ja tietysti tähän liittyy laajempikin yhteiskunnallinen murros. Meillä epäilemättä ammattiyhdistysliike pelkää oman asemansa puolesta enemmän kuin työtä tekevien jäsentensä etujen puolesta. Ja lisäksi meillä AY-liike on yhä voimakkaammin puoluepolitisoitunut, tai onhan se aina ollut puoluepolitisoitunut, tai lähinnä on ollut korrelaatio tiettyjen puolueiden ja ammattiyhdistysliikkeen välillä, mutta nyt näyttää siltä, että ammattiyhdistysliike osallistuu puoluepoliittisiin taisteluihin käyttäen keppihevosenaan sitä työtä tekevää jäsentöön.
Minkälainen voisi olla semmoinen puhe, jota uutena presidenttinä pitäisit kansalle uutena vuotena, kun karkeasti vuoden päästä? Korostaisin sitä, että meillä kaikilla suomalaisilla riippumatta yhteiskunnallisesta statuksestamme ja luokkataustastamme, jos näin voi sanoa, niin meillä on yhteisiä intressejä, meillä on yhteinen hiili, johon kannattaa puhaltaa. Tämä on ymmärretty monissa Suomeen verrattavissa olevassa maassa paljon paremmin kuin täällä. On ymmärretty se, että palkallaan toimeen tuleva työntekijä on yrityksen etu ja menestyvä yritys on työntekijänsä etu. Tämä on varmaan sellainen asia, jota haluaisin korostaa. Mielestäni presidentin ei pidä missään tapauksessa lähteä puoluepoliittisten kiistojen osapuoleksi, vaan hänen pitää löytää asioihin sellaisia tulokulmia, joissa yhdistyvät parhaalla mahdollisella tavalla erilaisten ja erilaisessa asemassa olevien suomalaisten edut ja intressit. Presidentti Sauli Niinistön ensimmäinen puhe sisälsi sen, että hän kuvasi itseään unilukkariksi. Kuin isona sä näet sen mahdollisuuden? Luulen, että kansalaiset odottavat presidentiltään juuri tällaista roolia. Presidentin odotetaan olevan tietyllä tavalla ylin kansalaiskeskustelija, joka nostaa pöydälle sellaisia ihmisten ja yhteiskunnan kannalta suuria kehityskulkuja ja ongelmia, joista muut ovat syystä tai toisesta haluttomia puhumaan. Mä kaivoin sieltä presidentti Niinistön ensimmäisestä puheesta sellaisia kohtia kuin ikääntyminen. Hän nosti sen esille, että siihen pitää varautua. Hän nosti sieltä esille kustannuskehityksen. Siihen pitäisi ottaa vahvasti ja rohkeasti kantaa. Nosti esille myöskin tämän äsken puhutun ammattiyhdistysasian. Eli ehkä sieltä on aika muuttunut Naton myötä ja Ukrainan myötä, mutta ne perusasiat, minusta ne oli jopa sellaisia, että voisi kuvitella, että ne on uuden presidentin puheessa aika samanlaisia. Onko maailma muuttunut? No on maailma tietysti muuttunut ympärillä. Viittasin siihen aivan keskustelumme aluksi, että me olemme siirtymässä sopimusvaraisesta maailmasta vaikeasti ennakoitavaan maailmaan, jossa kriisejä ja konflikteja ei enää välttämättä ehkäistä sopimuksilla ja neuvotteluilla, vaan ainoastaan voimalla ja sotilaallisella pidäkkeellä. Ja koska nykyisen perustuslakimme oloissa tasavallan presidentti johtaa ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, niin tämä käsillä oleva tilanne tietenkin nostaa myös tasavallan presidentin profiilia. Tai nostaa niiden asioiden näkyvyyttä, jotka perustuslain mukaan kuuluvat varsinaisesti tasavallan presidentin toimialueeseen. Mutta monet sisäiset kysymykset, joihin viittasit kysymyksessäsi, niin kyllä ne ovat ennallaan. Talous ainakin on ihan selvästi 10 miljardia plus joka vuosi, riippumatta hallitustaustasta, niin joka vuosi mennään huonoon suuntaan. Se huolettaa todella yrittäjiä paljon. On. Meillä puolueet ihan ymmärrettävästi ja oikeutetusti ovat erilaisten väestöryhmien edunvalvojia. Perinteinen porvaristo puolustaa yrittäjien asemaa, perinteinen vasemmisto puolustaa, tai ainakin on puolustavinaan työntekijöiden asemaa. Mutta yhteiskuntaa ei voida kehittää pelkästään yhden osapuolen intressit edellä. Ja mielestäni tässä juuri tarvitaan presidenttiä tasapainottavaksi voimaksi, joka pitää esillä kaikkien suomalaisten oikeutettuja huolia ja tavoitteita, riippumatta siitä, onko meillä oikeistoa vai vasemmistoa edustava hallitus, joka
käytännössä johtaa lainsäädäntötyötä. Yksi, joka ilmeisesti tulee demokratian perusteista, on se, että toiminta on aika lyhytjänteistä. Perheyrittäjänä ajattelen sitä slogania, 25 vuotta on perheyrittäjän kvartaali. Sitä ei helposti synny eduskunnan syklien kautta. Presidentti ehkä voisi siinä olla 12 vuoden parhaimmillaan jaksolla niin jossain roolissa. No se on yleensäkin demokratian sisäänrakennettu ongelma, että 4 vuoden vaalikaudella ensimmäinen vuosi menee vaaleista toipumiseen ja viimeinen vuosi vaaleihin valmistautumiseen, jolloin tehokasta peliaikaa jää aika vähän. Ja vaalisykli myös houkuttelee tai oikeastaan pakottaa puolueet toteuttamaan vain sellaisia uudistuksia, joiden myönteiset vaikutukset näkyvät ennen seuraavia vaaleja. Ja tämä tekee helposti lainsäädännöstä noin hyvin lyhytjänteistä ja myös poukkoilevaa, jos reaktio yhdellä vaalikaudella tehtyihin uudistuksiin on se, että poliittinen heiluri menee toiseen laittaan seuraavissa vaaleissa ja seuraava hallitus sitten keskittyy lähinnä peruuttamaan edellisen hallituksen tekemiä uudistuksia. Kuitenkin yhteiskunnan kannalta voisi olla parempi se, että tehdään vaikka epätäydellistäkin politiikkaa, mutta johdonmukaisesti niin, että yrittäjät ja kansalaiset ja kaikki muutkin voisivat jonkinlaisella varmuudella ennakoida sitä, että minkälaisessa toimintaympäristössä he ovat myös 10 vuoden kuluttua. Taas ajattelen sieltä perheyritystaustasta, että siellä usein menee niin, että koitetaan saada perheelle tunnistettavat yhteiset arvot, siis omistajan arvot. Sen jälkeen katsotaan yrittäjän arvot, yrityksen arvot. Siitä johdetaan visio ja siitä johdetaan strategia. Olisiko tämä jotenkin mahdollista etenemispolkuna vahvistua? Tämä oli nyt siinä määrin monimutkainen asia, että en pysty siihen ihan kylmiltäni ottamaan kantaa. No mä koitan täydentää sitä ajatusta sillä lailla, että se, että Suomella olisi yhteiset arvot, niin se mahdollistaisi montaa asiaa mun mielestä. Olen vähän allerginen tälle sanalle arvo. En oikein tiedä, mitä se tarkoittaa, mutta yhteiset tavoitteet meillä pitäisi olla ja mikä on se rakenteellinen ongelma tällä hetkellä. Me olemme, no kaikki tietävät sen, että poliitikoille on paljon mieluisampaa jakaa rahaa kuin leikata sitä pois. Ja tämä tavallaan vaalisyklin asettama imperatiivi johtaa siihen, että meillä julkiset menot kasvavat kaiken aikaa. Ja saavutetuista eduista ja saavutetuista eduista on hyvin vaikea peruuttaa. Se on poliittisesti lähes mahdotonta. Nythän meillä esimerkiksi monet puhuvat siitä, että hyvinvointiyhteiskuntaa ollaan romuttamassa, vaikka meillä ei koskaan ole ollut niin raskasta niin sanottua hyvinvointiyhteiskuntaa kuin tänä päivänä. Meidän julkiset menot ja julkiset palvelut ovat huomattavasti kattavammat ja kalliimmat kuin ne olivat vaikkapa minun nuoruudessani. Eikä Suomessa silloin puhuttu, että Suomi olisi jotenkin erityisen pahoinvointiyhteiskunta. Ja tämä pakottaa yhteiskunnan sellaiseen kierteeseen, että me joudumme verottamaan kaikkea tekemistä ja toimeliaisuutta yhä raskaammin, jotta voimme rahoittaa julkisen vallan toimintaa. Ja se johtaa väistämättä siihen, että yrityksillä ei ole varaa palkata työntekijöitä, joita ne tarvitsisivat, eikä työntekijän ole välttämättä kannattavaa ottaa vastaan työtä, koska verotuksen ja asumiskustannusten vuoksi tuloista ei välttämättä jää yhtään enempää käteen kuin olemalla tekemättä mitään. Tuo on kovin synkkä kuva. Onko tuossa mitään mahdollisuutta ajatella positiivisesti, että hei, nämä ja nämä asiat kun muutetaan, niin tämä on mahdollinen maa? Tämä on minun ymmärrykseni nykytilanteesta, siis suinkaan olen visioni tulevaisuudesta ja näen, että tästä hyvinkin päästään luomaan sellainen myönteinen kierre, jossa voidaan madaltaa tai helpottaa
yrityksille työntekijöiden palkkaamista ja toisaalta tehdä työn tekemisestä kannattavampaa keventämällä verotaakkaa sekä suoria että epäsuoria veroja. Tämä on poliittisesti mille tahansa puolueelle äärimmäisen vaikea sanoa, että meillä pitäisi leikata vastikkeettomia tulonsiirtoja ja tulonsiirtoja ylipäätään, kun ihmiset on saatu uskomaan siihen, että heidän hyvinvointinsa on riippuvainen tulonsiirroista. Mutta sehän on riippuvainen tulonsiirroista juuri sen vuoksi, että Suomessa ihmiset eivät usein tule palkallaan toimeen. Siksi, että täällä kaikki on tarpeettoman kallista ja siksi, että meidän verotaakkamme on niin kova. Luulen, että kuitenkin hyvinvointi, sekä ihmisten hyvinvointi että yhteiskunnan hyvinvointi syntyy siitä, että ihmisillä on työtä ja että he saavat työstään palkkaa, jolla he pystyvät elättämään itsensä ja perheensä. Ja uskon, että tämä on myös se, mitä valtava enemmistö ihmisistä todellisuudessa haluaisi. Suomi-maakuvassa, brändissä, niin siinähän on hirveän upeita elementtejä. Meillä on puhdasta luontoa, meillä on pääsääntöisesti ilman muuta luotettava virkakoneisto, poliisit, kaikki tämä turvallisuusaspekti. Mutta jotain siellä puuttuu siitä dynamiikasta, joka antaisi siihen taloudelliseen puoleen uskoa. Mitä pitäisi ajatella lisää, jotta voisi sanoa jotain positiivista, että Suomi on tunnettu siitä, että, ja puhun nyt pitkällä siinä. Suomalaisilla on aika huono itsetunto, ja kun me yritämme brändätä itseämme ja markkinoida itseämme, niin me usein katsomme Ruotsiin, katsomme mitä ruotsalaiset ovat tehneet ja yritämme jäljitellä sitä. Näkisin kuitenkin, että meidän kansanluonteemme poikkeaa hyvin voimakkaasti ruotsalaisesti ja meidän ei kannata yrittää olla ruotsalaisia, koska se lopputulos on sitten vain epäonnistunut ruotsalainen. Kyllä meidän pitää ensimmäisenä hyväksyä itsemme sellaisena kuin me olemme ja pyrkiä etsimään niitä vahvuuksia, joita meillä on. Se on totta, että Suomi on luottamusyhteiskunta. Ja se luottamus on rakentunut siitä kokemuksesta, että meillä viranomaisiin pääsääntöisesti on voinut luottaa. Ihmiset luottavat siihen, että koulussa saa hyvää opetusta, että oikeuslaitos kohtelee ihmisiä oikeudenmukaisesti. Ja tähän luottamukseen kannattaisi kyllä suhtautua hyvin vakavasti. On nimittäin vaara, että sitä luottamusta lähdetään ulos mittaamaan. Meillä on nähtävissä vähän merkkejä siitä, että jos meillä vaikkapa media harjoittaakin vilunkipeliä tai joku viranomainen syyllistyy sellaiseen toimintaan, mihin sen ei pitäisi syyllistyä, niin sitten vedotaan siihen omaan auktoriteettiin ja syytetään arvostelijoita yhteiskunnallisen luottamuksen rapauttamisesta. Mutta jos arvostelu on aiheellista, niin kyllähän silloin yhteiskunnallista luottamusta rapauttaa nimenomaan se, jos ei toimita niiden standardien mukaisesti, joihin Suomessa ollaan totuttu, eikä se, että joku arvostelee sitä. Näetkö, että tämmöinen niin kuin rohkeus pitäisi olla suurempi siihen arvosteluun? Että sitä pitäisi rohkaista, että kritisoidaan ja annetaan rakentavaa palautetta. Suomalaiset eivät ole kovin hyviä ottamaan vastaan kritiikkiä. En tiedä, onko missään maassa ihmiset kovin hyviä ottamaan vastaan kritiikkiä, mutta meillä näkee jatkuvasti nykyään julkisessa keskustelussa sitä, että jos viranomainen tekee ratkaisun tai tulkinnan, joka tuntuu joidenkin mielestä väärältä, ja jos sitä ratkaisua tai tulkintaa arvostellaan, niin hyvin hanakasti ollaan syyttämässä kritiikin esittäjiä oikeusvaltion rapauttamisesta tai juuri luottamuksen nakertamisesta. Ei minun mielestäni kenenkään pidä vetäytyä sellaiseen siilipuolustukseen, että hänen asemansa vuoksi tai hänen tekemisiään ei saisi hänen asemansa vuoksi kritisoida. Joo, mä palaan pikkusen taakse. Mä olin ilmeisen epäselvä siinä arvo-osiossa. Mä mietin sitä sillä lailla, että
jos ajattelisi niin, että mulle heti kaikki tai meille yhdessä ja pitemmällä sihdillä. Tämä on suoraan Schwarzin arvoympyrästä. Niin olisiko tämä sellainen miete, jota pitäisi miettiä, että voisiko ajatella pitemmällä sihdillä ja vähän yhteistä hyvää enemmän? Pitäisi tietysti, mutta jokainen ihminen pyrkii tietenkin osa-optimoimaan asioita omasta näkökulmastaan. Meillä väestö ikääntyy, meillä yhä suurempi osa äänestävistä kansalaisista on eläkeikäisiä, ja eläkeikäisten äänestysaktiivisuus on vielä suhteellisesti paljon korkeampi kuin se on nuorilla, niin ei ole ihme, että poliitikoille syntyy kiusaus tai suorastaan poliittinen pakko keskittyä ikääntyneemmän väestön etujen puolustamiseen sen sijaan, että pohdittaisiin asioita pidemmällä aikajänteellä ja pohdittaisiin, mikä on vastuullista tulevaisuuden ja tulevien sukupolvien kannalta. Joo, mä toivoisin, että siellä vuonna 1942, jolloin Suomi täyttää 125 vuotta, niin voitaisiin sanoa jotain sellaista, että siihen tulisi niin kuin luottamus, että hei, tämä on hyvä maa asuu. Tässä on hyvä tautta rakentaa tulevaisuutta. Ja ne pitäisi olla jotain enemmän kuin se, että mulle heti kaikki tai lyhyellä sihdillä. Viitattiin tuossa eduskunnan lyhyen sykliin. Mitä ne olisi ne hyvät asiat, joita sinne pitäisi nostaa lisää? No mä itse uskon siihen, että päätöksentekijöiden tehtävä ei ole keksiä positiivisia visioita kansalaisille, vaan tunnistaa ja ehkäistä ja torjua sellaisia ongelmia, jotka estävät vapaita itsenäisiä kansalaisia toteuttamasta omia visioitaan. Jos kansalaiset nääntyvät julkisen velkataakan ja oman verotaakkansa alle, jos työn tekeminen ei kannata ja yrittäminen ei kannata, niin silloin on hyvin vaikea toteuttaa niitä omia visioitaan ja elää sellaista elämää kuin haluaisi. Ja itse pyrin lähestymään tätä nimenomaan tästä päästä, että meidän tehtävä on, siis päätöksentekijöiden tehtävä on, ei ole olla, päätöksentekijän velvollisuus ei ole olla positiivinen, vaan hänen tehtävänsä on keskittyä ongelmiin, jotka estävät kansalaisia elämästä positiivista elämää. Ja pidän hyvin surullisena sitä, että tämän päivän suomalaisessa ja yleensäkin länsimaisessa yhteiskunnassa aikuiset lietsovat omilla poliittisilla agendoillaan ahdistusta nuorison ja lasten keskuuteen. Ilmastokysymykset ovat hyvä esimerkki siitä. Monet aikuiset tuntuvat ottaneen oikein sydämensä asiaksi sen, että saadaan nuoret maailmanlopun tunnelmaan ja ahdistumaan ilmastoon ja luontoon liittyvistä kysymyksistä, aivan kuin se ahdistus jollain tavalla edistäisi niiden asioiden ratkaisemista. Se ainoastaan lamauttaa ihmisiä. Sitten on tällaiset muodikkaat identiteettipoliittiset kysymykset, kuin vaikka sukupuolten moninaisuus, jotka ovat tavallisen ihmisen näkökulmasta täysin järjettömiä keskusteluja. Tällaisilla asioilla saadaan varmasti huomattavan paljon hämmennystä ja pahoinvointia aikaan nuorten keskuudessa, ja sitten ihmetellään, että miksi meillä on mielenterveyskriisi. Ja itse asiassa siitä mielenterveyskriisistäkin on tullut yksi asia, jolla lietsotaan pahoinvointia, kun vakuutetaan nuorisolle ja rummutetaan mediassa joka päivä sitä, miten meillä on mielenterveyskriisi nuorten parissa. Niin kai nyt nuoret alkavat sitten itsekin uskoa sen, että jokainen pahoinvointi ja jokainen nuoruuteen kuuluva ahdistus on merkki jostakin mielenterveysongelmasta, jolle pitää saada diagnoosi. Joo, on se aika iso, jos ajatellaan niin kuin työkyvyttömyyseläkkeiden syitä, niin mielenterveyshäiriöt on yksi todennäköisesti se suurin. Tässä on aikaisemmin ollut upeita vieraita tuolta alueelta, niin
sieltä tuli semmoinen luku kuin 11 miljardia vuodessa on mielenterveyspuolen kulut. Siis todelliset kulut. Siellä varmaan on tällaista, niin kuin sanot, mutta kyllä siinä varmasti olisi sellainen asia, jossa pitäisi vähän miettiä, mitä tälle voi tehdä. Kyllähän nuoruuteen kuului meidänkin nuoruudessamme ja varmasti myös teidän nuoruudessanne erilaista pahoinvointia ja synkkiä hetkiä, mutta niille asioille ei annettu nimeä eikä niille annettu diagnoosia. Ja siitä seurasi se, että ihminen ei alkanut identifioitua mielenterveysongelmaiseksi. Nykyään jos katsoo ihmisten profiileja vaikka sosiaalisessa mediassa, niin ihmiset panevat oman nimensä jälkeen persoonapronominsa ja sen jälkeen he kertovat, minkälaisia mielenterveysongelmia heillä on. Ja musta se on pikkusen huolestuttava kehityskulku. Että ihminen tavallaan alistuu siihen, että hänet on tuomittu olemaan vaikkapa työkyvytön siksi, että hänellä on mielenterveysongelma. No, mä koitan kuitenkin kaivaa semmoisia positiivisia kehityspolkuja, niin voisiko ajatella presidentin roolissa sitä, että hän olisi miettimässä uusia kaupallisia asioita? Miten saadaan Suomeen lisää työtä ja bisnestä? No itse uskon, että ihminen on luonnostaan yritteliäs laji, jos olosuhteet ovat sellaiset, että toiminta ja yritteliäisyys palkitaan. Ja uskon, että Suomi pystyy kyllä houkuttelemaan investointeja myös muualta, jos Suomi on houkutteleva investointiympäristö. Mutta se edellyttää juuri sitä, että Suomi on toimintaympäristönä ennakoitava, että meidän lainsäädäntömme ja määräyksemme ovat johdonmukaisia, eivätkä heittelehdi aina 4 vuoden välein. Ei tässä varmaan mitään taikatemppuja tarvita. Ehkä meillä liikaa juuri odotetaan jotain uutta Nokiaa tai jotain tällaista yksittäistä tekijää, joka pelastaisi Suomen talouden. Meillä on aika korkea työn eetos tässä yhteiskunnassa ja uskon, että Suomi on kyllä ihan itsessään monenkin sijoittajan kannalta houkutteleva investointiympäristö, jos me itse emme ehdoin tahdoin sitä vaikeuta. Mulla on siellä konkreettinen ajatuskin, lähtee siitä, että nyt on syntynyt upea NATO-päätös ja käytännössä ehkä jonkun viiveen jälkeen niin Ruotsikin on siinä mukana. Eli Itämeren ympärille syntyi NATO uutena, jossa varmasti on työtehtäviä, vaikka kuinka paljon vielä presidentin roolissakin. Voisiko ajatella, että sitä rakennetta hyödyntäen, siihen vähän tukeutuenkin, rakennettaisiin myös bisnesympäristö Itämeren ympäristö. Niin, että meille tulisi pientä pöhinää lisää siinä korvaamaan sitä, mitä Venäjältä on menetetty. Olisiko tuossa jotain mahdollisuutta, jossa presidentti jopa voisi olla mukana? Suomi ja muut Pohjoismaat ovat jo hyvin integroitunut toimintaympäristö. En usko, että poliitikoilla ja presidentillä on samanlaista kaupallisen toiminnan edistäjän merkitystä tällä alueella kuin voi olla jossain sellaisessa paikassa, jossa kaupallisten suhteiden luominen käytännössä edellyttää myös poliittisten päättäjien interventiota. Sellaisia paikkojahan on maailmassa paljon ja juuri sitä varten tasavallan presidentti on perinteisesti ollut myös viennin edistäjä. Mutta Suomi ja Ruotsi ovat kumpikin hyvin egalitaristisia yhteiskuntia, jossa kuka tahansa voi puhua asiapohjalta kenen tahansa kanssa. Ja täällä ei varmaankaan tarvita presidenttiä tai pääministeriä aukomaan ovia. En näe, että presidentillä olisi tässä välttämättä kovin suurta roolia. Ei hänestä varmaan haittaakaan ole, mutta ehkä enemmän panostaisin presidenttinä niin sanottuun globaaliin etelään monestakin syystä. Ensinnäkin tämä Ukrainassa käytävä sota on osoittanut sen, kuinka kuplautuneita me länsimaalaiset olemme. Meistä tuntuu siltä, että koko maailma on
nyt yhtenä rintamana vastustamassa venäläistä imperialismia, vaikka todellisuudessa 2/3 maailman ihmisistä elää maissa, joissa suhtautuminen on paljon ambivalentimpaa. Ja tämä ei useinkaan johdu siitä, että globaalin etelän maat varsinaisesti kannattaisivat sitä, mitä Venäjä tekee, vaan siitä, että siellä suhtaudutaan meihin vähintään yhtä suurella epäluulolla. Ja tämä taas osittain voi johtua siitä, että meillä on ollut tapana mennä keskustelemaan vaikkapa Afrikan maiden kanssa sormi pystyssä oppimestariasenteella kertomassa heille, kuinka heidän tulee elää, minkälaisia arvoja heidän tulee kunnioittaa. Itse kannatan enemmän sellaista rauhanomaisen rinnakkaiselon mallia, jossa me hyväksymme sen, että me emme välttämättä ole mikään moraalinen majakka, jota kohti muu maailma hitaasti, mutta vääjäämättä pyrkii, vaan maailma on täynnä ihmisiä, jotka yksinkertaisesti eivät halua elää siten kuin me elämme, ja heillä on siihen kaikki oikeus. Mutta me voimme siitä huolimatta etsiä näiden maiden ja kansojen kanssa yhteisiä nimittäjiä ja yhteisiä tavoitteita sen sijaan, että painotamme eroavaisuuksia. Ja uskon, että kaupallisten suhteiden rakentaminen globaalin etelämaiden kanssa sekä monenvälisesti että myös kahdenvälisesti on sellainen asia, johon kannattaisi panostaa. Se kai lienee kuitenkin sen verran pienellä tasolla, että sen kasvattaminen niin vaatisi aika isoja juttuja, että se kompensoisi, mitä Venäjältä on nyt menetetty. No Suomihan on aika paljon saanut uusia markkinoita Euroopasta muualta ja Pohjois-Amerikasta kompensoimaan sitä, mikä menetettiin Venäjän pakotteiden ja vastapakotteiden myötä. Mutta uskon kuitenkin, että itse olen ajatellut sitä, että meidän pitäisi pyrkiä eroon kehityspolitiikassa sellaisesta vastikkeettomasta rahan lapioimisesta erilaisiin hedelmättömiin kaivon kaivamisprojekteihin ja pyrkiä sellaisiin molemminpuoliseen kunnioitukseen ja molemminpuoliseen hyötyyn perustuviin kaupallisiin suhteisiin sellaisten maiden kanssa, joissa on meille oleellisia intressejä. Esimerkiksi siirtolaisuuden hallintaan liittyviä intressejä. Mä katoin vähän kirjoittelua, nyt rupeaa presidentinvaalien ympärillä olemaan kaikenlaista galluppia ja tuota tutkimusta. Niin yksi, joka selvästi näytti erottavan teidän puolueen muista, oli tämä maahanmuuttokysymys. Haluaisitko avata sitä? Mikä on se niin kuin juttu siinä? Minkä takia on näin? No maahanmuutto on varmasti yksi sensitiivisimmistä kysymyksistä suomalaisessa politiikassa, mutta niin se on ollut kaikissa Länsi-Euroopan maissa. Sitä on lähestytty aikanaan hyvin idealistisesti. Maahanmuuttolainsäädäntö ja ennen kaikkea turvapaikkajärjestelmä on rakennettu toiveajatteluun perustuvista lähtökohdista. Ja mitä ilmeisemmäksi on tullut kotoutumisen ja integraation epäonnistuminen, niin sitä ankarammin on rummutettu sellaista todellisuudesta irtaantunutta liturgiaa siitä, miten maahanmuutto on rikkaus ja kuinka se hyödyttää Suomea. No kyllähän kaikki nyt näkevät, minkälaisia lieveilmiöitä etenkin humanitaariseen maahanmuuttoon Afrikasta ja Lähi-idästä liittyy. Sieltä tulevat ihmiset ovat pääsääntöisesti työelämän ulkopuolella tai niin heikosti palkattuja, että tulon siirrot kattavat suuren osan heidän toimeentulostaan. Toisaalta he ovat räikeästi yliedustettuna kaikessa negatiivisessa, kuten rikollisuudessa. Eihän tällaista maahanmuuttoa kukaan täysjärkinen ihminen pidä Suomen kannalta hyödyllisenä. Eikä toisaalta se, että me haluamme houkutella tänne työtä tekeviä ihmisiä, mitenkään edellytä sitä, että me samaan aikaan sallimme tämän kaltaista maahanmuuttoa. Onko ymmärtänyt oikein, että tämä työperäinen maahanmuutto on kuitenkin niin kuin teidän agendalla? Että no ei työperäinen maahanmuuttokaan ole tietenkään mikään monoliitti, vaan siihen sisältyy monenlaista.
meillä juhlapuheissa usein korostetaan osaajia ja huippuosaajia, mutta valtava enemmistö Suomeen tulevista työperäisistäkin maahanmuuttajista sijoittuu siihen kaikkein matalimmin koulutettuun saatavuusharkinnan kautta tulevaan maahanmuuttoon. Ihmiset päätyvät tänne tyypillisesti siivoojiksi tai Bolt-kuskeiksi. Ja kaikki kunnia tästä työstä, ei se ole ongelma. Ei tämä ole moraalinen kysymys, vaan se on taloudellinen kysymys. Jos ihmiset tekevät työtä niin pienillä tuloilla, että veronmaksaja tosiasiassa vastaa heidän elannostaan, niin eihän se ole, ei se ole taloudellisesti kestävää työperäistä maahanmuuttoa. Ja pidän muutenkin yhteiskunnan kohesion kannalta huolestuttavana sitä, jos meille muodostuu sellainen etninen alaluokka, että meillä on ulkomailta tulleita ja lähinnä siis kehitysmaista tulleita ihmisiä tekemässä niin sanottuja kuraportaan töitä, polkemassa meille halvalla ruokaa kotiin tai ajamassa meidän taksejamme, niin mä luulen, että sillä on aika huonot seuraukset yhteiskunnassa, jos yhteiskunta tällä tavalla pirstaloituu. Hyvä. Tämä on kahvila ja kahvilassa on tuotteita. Mulla on täällä tämmöinen tuote, joka on ehkä jostain Amerikasta tullut ajatus. Onnen keksi. Joo, katsotaan, mitä se on enemmänkin henkilökohtainen toi keksi, että sieltä voisi löytyä joku teksti sisältä, jos malta tavata. Muistankohan väärin vai onko tämä kiinalainen keksi? Se on todennäköisesti sieltä jo. Joo. Kuuntele intuitiotasi seuraavassa tärkeässä päätöksessäsi. Yllättävän hyviä asioita tulee tapahtumaan pian. Sehän oli aika hyvä lopetus tähän. Mä kysyn kuitenkin, että jos toi olisi ollutkin Suomen onnenkeksi, niin mitä sä toivoisit, että siinä lukisi? Mikä olisi semmoinen onnellinen asia Suomelle, joka toivot niin kuin pitkässä sihdissä, että semmoisia rupeaisi tapahtumaan? No minä toivoisin tietysti, että ihmiset pystyisivät nimenomaan ajattelemaan pitkällä aikajänteellä ja myös sitä, että minkälaisen maan me jätämme lapsillemme ja heidän lapsilleen sen sijaan, että pyrittäisiin saavuttamaan poliittisia pikavoittoja ja keräämään irtopisteitä hyvin lyhytnäköisillä poliittisilla tavoitteilla tai agendoilla, mutta en pysty sitä nyt tämän paremmin kiteyttämään. Joo. Hyvä. Toi oli niin upea vastaus, että mä mielellään palkitsen sen myöskin kahvilla. Tää on presidenttikahvia. No niin. Jos huomaat, niin se on vihreässä kääreessä, niin kuin se nykyisin pitää olla. Täällä on Suomi 125 logo. Sen ajatus tässä on se, että jos me saataisiin ne arvot mahdollisimman yhtenäiseksi ja se loistaisi niin hyvin koko suomalaiskentälle, niin se olisi helpompi sitten rakentaa siitä visioita ja strategioita. Se oli tämä pitkä ajatus, jonka mä tarjosin. Kiitoksia vierailusta ja kiitos. Menestystä vaalikentille. Kiitoksia.